selkärangan neljännessä erässä katkaisi. Viidennessä tilanne on auki ja ratkaisu haetaan sitä kautta, mutta vielä pelataan sitä ennen neljäs loppuun. Vielä Oivanen, Sammelvuo ja sitten sivulla Akkurina pistää vaikeasta asennosta aika helpon lyönnin. Burnout lyö kovaa, torjunta vaimentaa Oivanen, tervaportti, Sammelvuo, Jujulla hakee, joko jää, ei vielä. Edelleen pelaa Slovenia ja kiire tulee Suomellekin ja sitten lyö Jukka Leitonen. Tyrmäys neljännessä erässä. Aivan hirvittävä lyönti siihen Strongin kasvoihin. Ja tässähän putoaa kertalaakista kanveesiin. Se tuntui siinä vaiheessa hyvältä ratkaisulta. Ei vai, en edes huomannut, että libero oli mennyt maihin ennen kuin olin tuulettanut vähän aikaa. Sitten huomasin, että kukaan ei kiinnosta, että kuka teki pisteen, vaan mies on maassa. Kova työnteko ja omasta kropasta huolehtiminen. Sanotaan näin. Toi on helppo, ei tyhjiltä oo kiva hyökätä. Torjunta. Siinä, että porukka pysyisi enemmän ehjänä, että saisi enemmän kuin 5-6 koreenia vuoteen. No se on vähän siinä ja hiplalla, että mä oon harkiten kaikkia tekoini aika tarkkaan ja se on varmaankin joko tai, joko lentopallon parissa tai sitten niin sanotussa normaalissa työelämässä, mutta ei varmaan välimalli. En vois, ehkä parasta en halua nimetä, mutta ketkä on eniten mun uraan vaikuttanut on Hakala Lauri, jonka avulla pääsin, tai pelattiin tsempissä yhtä aikaa, pääsin hänen siivellä niin sanotusti Saksaa reenaamaan. Siitä lähti mun ammattilaisura käyntiin. Ja toinen Mauro Peruutto, joka sai mut oikeastaan ulkomaille pelaamaan ja otti maajoukkueessa. Et siinä on ne, ketkä on eniten mun uraan vaikuttanut. Parasta on tosi vaikea nimetä. Kaikilla on tosi hyviä puolia ja huonoja puolia. Et en halua sitä parasta valita. Niitä on niin monta. Se on varmaankin tulee noista Rovaniemen ajoista ehkä kyseenalainen ennätysten syöttövirheennätyksen Muuromen pelissä. Olisiko se ollut kymmenkunta syöttöä yhteen peliin? En saanut hypärillä, en saanut leijalla, en edes kantamalla palloa toiselle puolelle. Et sanotaan, että tämmönen ketju on ehkä se kaikkein huonoin setti. Hauskin on... Nyt on pakko sanoa, että Elli tai Lelu, tai ehkä jopa niitten kombo. Kyllä se on pakko olla toi MM-kisa. Sitä nyt ei voi sanoa saavutuksessa muuta kuin, että sinne päästiin. Jos nyt saavutuksena sanoo, mutta ne itse kisat ja se tunnelma. Ja mä olin siinä vaiheessa ehkä parhaassa kunnossa, mitä mä oon ollut uraa aikana. Totta kai eka Suomen mestaruus ja tai molemmat Suomen mestaruut. Mut kyllä se MM-kisat on ehdottomasti se kliimaksi. Hienolta ja haikeelta ja me Kunnari Ollin kanssa tossa välieräsarjan jälkeen jo niin sanotusti ajatukset vaihdettiin, että se oli sit viimeinen kisailu meidän välillä. Ollin kanssa ollaan pelattu tosi pitkään ja Massen kanssa. Hyviä kavereita ja tunnen Massenkin tosi pitkän ajan takaa. Et mä toivon tosi paljon, että sitten lentopallouran jälkeenkin ollaan paljon tekemisissä ja varmasti ollakin. Lyö kerran mun torjuntaan siinä pronssipelissä viimeisessä. No, lentopalloottelun tasohan tulee olemaan aivan huikee. Et kaksi tosi hyvää joukkuetta vastakkain. Ja toivottavasti saadaan halli täyteen. Mä ainakin lupaan pelata sen verran kovaa, että viimeisen pallon jälkeen, jos jää rippeitä miehistä kentälle, niin tulkaa baarien kanssa hakemaan poikkea. Mä kiitän kaikkia, ketkä on ollut uran varrella mukana. Isoin kiitos lähtee kotiin ja vaimolle. Ja varsinkin isä ja äitini on mut hommannut tähän pisteeseen asti, missä nyt ollaan. Ja
mulla on ollut tosi kivaa kaikkien kavereiden kanssa, ketä on tullut tästä lentopallouran aikana, ja toivon, että pystyy vaikuttaa siihen, että joku muukin jossain vaiheessa saa näin paljon kokemuksia lentopolta kuin minä. Kiitoksia.